seiskaisen puolikkaan finaaliin. Siinä punaiseen nilkkanauhaan suunnistaa tullut Mikko Puhaukka kohtaan Juha Ervingin viivaa. Tämähän on sitten niin, että tästä voittaja lähtee Rouvun reissuun. Polvi pikkuhiljaa kävelee sieltä, Juha. Pikkuhiljaa, joo, pystyssä näin. Kävelee. Varpaat kävelee ja pikkusen kerralla, Juha. Olkapää pitää painettaa. Joo, Juha, pikkuhiljaa. Villi kerralla. Tule kyllä sieltä. Ei tule. Tule! Hyvä, Juha. Varas 2-0, 3 minuuttia 20 sekkaa. Minuutti, Juha, nyt lähtee.
Minuutti jäljellä, Juha. Thank you.